kotiin. Ehkä vähän viallinen, mut se hengittää. Ja on terapia halvempi kuin rakkaus alle laarista, mut silti tyhjää parempi. Se ei istu käskystä, ei tiedä mitä tuhma koira tarkoittaa. Herättää mut aamuyöllä ja nuolee mun varpaita. Toisen Airpodin sen nielaisi, nyt sen jätöksi ja tongin niin kuin arkeologi. Pissit on jo sohvalla, sängyllä ja matolla, ja se haukuu ihan kaikelle, omalle varjolle ja naapurin mummulle. Mut onhan mulla nyt syy elää, tää koiran pentu, joka mun hermot säröiksi veistää.